Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Tällä kertaa puhutaan 16 Oscarin ehdokkaasta, eli Ryan Cooglerin Sinners-elokuvasta. Ja mukaan juttelemaan otin Mikä homma podcastista ja YouTube-kanavalta tutun Allun. Morjesta, Allu. Morjesta Nikke ja ilo olla pitkästä aikaa teikäläisen vieraana ja hienosta elokuvasta. No niin. Niin. Tämä on Oliko tämä vastaus siihen, että kiva olla vieraana, että onko tämä ilo sulle vai puhuuko elokuvasta? No jaa, no. Ai, niin. Väkisin se taas tuli tänne podcastiin juttelemaan vittu. No ei Ketään kai. kutsuttukaan. Jop. On mahtavaa, että Allu pääsit vieraaksi. Ja mulla oli pikkusen ristiriitaiset fiilikset tämän elokuvan kanssa, kun mä sen katselin. Silloin kun se HBO Maxiin tuli. Ja nyt me tosiaan päätettiin, että puhutaan tästä, koska meikäläisellä jäi se arvostelu silloin tekemättä. Ja Allu sitten kiinnostui, että no puhutaan hetki Sinnersista. Ja mä olin että no siinä on hyvä syy katsoa että sitten uudestaan, että mikä siinä ei ehkä itselle niin toiminut silloin. Ja mä en tosiaan kiinnostuin tästä leffasta alun perin, koska ohjaajana on Ryan Coogler. Hän teki pari mahtavaa Creed-elokuvaa ja sitten Black Pantherit esimerkiksi, niin mä kyllä odotin tätä innoissani. Tätä leffaa hypetettiin siis todella paljon ja tämä sai tosi hyvän niin kuin vastaanoton. Ja en tiedä, oliko se sitten ehkä se, mikä itselle vähän niin kuin oli, että oliko liian kova hypetys sitten ja se vaikutti itselle. Mutta sitten tosiaan tämä sai Oscareissa historiallisen 16 ehdokkuutta. Eli mikään elokuva ei ole saanut 16 ehdokkuutta. Ja se oli aikamoinen saavutus jo itsestään. Ja no kysytään hyvin Allulta, osaatko luetella kaikki 16 ulkoa? En kyllä millään. Okay. Ohjauselokuva, Michael B. Jordan, ja tässä muuta. Musiikki pakko olla kyllä. Olisiko käsikirjoitus sitten varmaan leikkauskuvaus. Niin. Varmaan se casting-juttu, mikä nyt on se uusi. Niin, joo. Siinä ei nyt ihan 16 tullut, mutta ei siinä ihan, ei osa. Aika lähellä, joo. Ehdokkuudet on siis casting, kuvaus, sitten on meikkaus ja hius, mikä on siinä samassa. Sitten on musiikista Ludwig Göranssonille, sitten on paras laulu I Lied to You, myös Göransson ollut mukana tekemässä, paras ääni, parhaat visuaaliset efektit, sitten oli se paras elokuva, ohjaus Cooglerille, paras miespääosa Michael B. Jordan, paras mies sivuosa Delroy Lindo, paras naissivuosa Vunvi Mosaku, paras originaalikäsikirjoitus Ryan Coogler, paras, onko tuo lavastus, production design, ja sitten puvustus ja editointi. Kyllä. Ja aikamoista historiaa tosiaan teki, koska yksikään ei ole aiemmin noin paljon saanut, mutta lähdetään helposta kysymyksestä. Miten luulet, Allu, että Sinners pärjää Oscareissa? Tuleeko 16 pystiä kotiin vai jääkö laihemmaksi? Ei tule millään. Tulee just näistä vähän niin kuin pienemmistä kategorioista niin sanotusti. Kyllä mä veikkaan sitä musiikkia toivon kyllä kovasti, että tämä oli niin kuin todella upea. Ja Delroy Lindo olisi kyllä aika siisti, jos voittaisi sivuosasta. Olisi, ketä siellä on? No siellä on Sean Penn. Ei se kyllä voi millään ei, voittaa. mutta mun oma veikkaus kyllä on Stellan Skarsgård. Totta, mä en ole vielä nähnyt sitä leffaa. Mä katoin just tällä viikolla sen ja on kyllä sellainen rooli Skarsgårdilta, että mä vähän veikkaan, että menee siihen. Vaikka Penn veti siis tietenkin myös mahtavasti ja Delroy Lindo myös tietenkin tässä. Joo, en mä kyllä usko, että niinku varsinkaan näitä isoimpia. Voi olla, että joku yksittäinen, joku käsikirjoitus tai ohjaus, niinku joku niistä saattaa napsahtaa, mutta ei ainakaan tule niinku, putsaan pöytää tämä elokuva. Joo, ei tule olemaan se uusi
joka voittaa sen 11 tai enemmän. Mm, Mä luulen, että joo. menee enemmän teknisiin kategorioihin kyllä, koska siis tähän on teknisesti todella hieno elokuva, niin mä luulen, että niin kuin menee sieltä. Kuvaus saattaa olla semmoinen, mikä menee, ja sitten just äänimaailma on todella hieno tässä, Mm. ja ne Ludwig Göranssonin musiikit, no se nyt ei yllätä, koska aina kun Göransson tekee, niin on siis niin laatua tarjolla, että huhu, ja Mutta kivan erilaista myöskin, mitä on häneltä todella kuullut aikaisemmin, niin on tosi semmoinen ei tunnistettava, ei tule silleen, että okei, tämä on Ludwig Göranssonin tekemä musiikki, vaan just, että onpas originaalin kuulosti. siis kyllä, kyllä. Mutta haluatko Allu yrittää, jos mä annan tämmöisen tehtävän, että haluatko Mm. yrittää kertoa hieman elokuvan tarinan? Ja koska nyt tosiaan tästä elokuvasta on jo sen verran paljon aikaa, niin me uskalletaan nyt ihan heti alkuun spoilata sitten ihan suoraan kaikki. Että voi ihan lähteä sille, ei tarvii nyt niin hirveästi pelätä ehkä sen kanssa. Joo, no tosiaan varoittelen nyt vielä kyllä tässä välissä, että tapahtuu iso käänne, jota nyt Mm. spoilataan. Tässä on tämmöinen pastorin poika Sammy Moore, hänen serkkunsa Michael B. Jordanin esittämät hahmot saapuu tämmöiseen pikkukylään Mm. takaisin Chicagon retkeltään, ovat siellä saaneet rikollispuuhista kerättyä rahaa, ja he sitten pistää tämmöisen kapakan pystyyn, joka ruvetaan järjestämään sitten tämmöisiä bileitä Mm. sitten, ja elokuvan alkupuolisko koitetaan näitä järkkäillä ja kerätään bändiä kasaan ja mennään siellä pitkin peltoja, tosi tyylikkäästi, hyvin rauhallista. Mm. Kesken elokuvan, iso spoileri, elokuva muuttuu vampyyrielokuvaksi ja Mm. selviytymistaisteluksi, ja hämmentävän hyvin tämä toimii, tämä yhdistelmä. Mä katsoin tämän nyt toista kertaa tällä viikolla, ekan kerran Mm. elokuvateattereissa, ja vähän mietin, kun tämmöiset leffat, missä tulee iso käänne, niin miten se toimii tokalla kerralla. Voi olla vähän, joku kuudes aisti. Katoin vähän aikaa Mm. sitten, en mä tykännyt siitä niin paljon nyt, Mm. niin kuin, vaikka tämä oli joku 5. kerta, kun mä olisin nähnyt. Niin. Tämä ei ollut menettänyt tehonsa ollenkaan. Mä tykkäsin tosi paljon. Joo, joo. Mulla oli alun perin ehkä vähän se ongelmana, että okei, ensinnäkin mä en tykännyt siitä, että se oli vähän niin kuin tiedossa, että tästä tulee tämä tämmöinen, koska se mainoskampanja vähän lähti liikaa Mm. kertomaan, että on tämmöistä niin kuin kauhua, ja sieltä tulee sitten tätä. Se olisi ollut kivempi ehkä yllätyksenä. Sitten kun sitten tuli taas se twistiin, mä olin että no tämä on ihan liikaa From Dusk Till Dawn. Että siis niinku, ihan sama kuin siinä, että se on aluksi jotain aivan muuta ja sitten yhtäkkiä tulee vampyyrit mukaan ja näin. Ja mua vähän niinku sapetti se, että on niinku niin ja sitten kuitenkin ei Ryan Cooglerin käsikirjoitus nyt ole ihan yhtä hyvä kuin Quentin Tarantinon, että että Jos saattaa olla, siihen että vertaa. no niin, mutta vähän kuitenkin oli se sellainen, että ei nyt. Ja sitten Michael B. Jordan on ihan hyvä, ei ehkä hänen parhaita roolejaan, hän vetää tässä tosiaan tuplaroolin, hän näyttelee näitä veljeksiä Smoke ja Stack nimeltään, ja mä ajattelin, että no en mä nyt oikein tiedä, että miten tämä nyt oli. Tämä on nätti, tämä kuulostaa nätiltä, tässä on hienosti tehty ja näin. Mutta nyt mä katsoin tämän uudestaan, ja Mm-hmm. mä mietin, että vittu, anteeksi kiroilu, niin mitä hittoa mä oon ajatellut Joo, mä oikeasti. lähden pois, ei kestä. Niin. Jatka. Niin mä en tiedä, että mitä hittoa mä oon oikeasti ajatellut. Siis tämähän on ihan täydellinen elokuva. Siis voi herrattaa. Siis tää on oikeasti tää on ihan mahtava mestariteos. Että, Hauska, ehkä se että oli, sulla kääntyi ehkä se mulla on se oli paha se alkuhype. niin, jos siinä oli liikaa hypettä, liikaa vertasin ehkä sit From Dusk Till Dawniin, vaikka sinänsä niissä ei ole mitään muuta yhteistä kuin se, että se muuttuu puolen välin jälkeen vampyyrielokuvaksi. Mutta jotenkin mä ehkä oli huono fiilis silloin, ei ollut niin semmoinen, mutta nyt mä jotenkin tajusin tämän paljon paremmin, että siis tämähän on ihan hemmetin hyvä elokuva. Siis Michael B. Jordan vetää ihan uskomattoman hyvin sen roolisuorituksen, näyttelee kahta veljestä, ja varsinkin sit, kun tulee se twisti ja sitten näistä toista veljestä purraan ja siitä tulee vampyyri, niin voi Jessus, se vetää hyvin sen tuplaroolin siinä kohtaa.
Ja Joo, siis kyllä. tässä leffassa on sitä siis, kun tämä on edes semmoista vähän hidasta draamaa, siinä on paljon musiikkia, mä tykkäsin tosi paljon niistä niin kuin, musiikkityyleistä, siinä on paljon niin kuin, tämmöistä jatsia ja bluesia ja sit se mennään vähän erilaisiin, nämä vampyyrit lauleskelee itse taas jotain vähän irlantilaista Mm. tyylistä menoa ja näin, mutta noin, niin, ajatus katkesi. Noin, niin, miten ne, niin kuin, miten se jotenkin se on kuitenkin täysin eri, kun se ensin lähtee rauhallisena, siinä kootaan näitä porukkaa, näytetään vähän sellainen, että tässä on tämmöisiä tyyppejä, pari on vähän semmoista pikku gangsteria, ne on sitten vähän kovia jätkiä, ne saattaa mennä kadulla ampumaan jotain tyyppejä, joka ryöstää niiden autoa vaan ja näin, mutta sitten kerätään sitä porukkaa, sitten näytetään näiden herrojen suhdeelämää, että mitä he ovat molemmat jättänyt niin kuin taakseen. Sieltä löytyy melko surullistakin taustatarinaa ja näin. Ja sitten tietty lopussa myös kääntyy niin kuin melko niin kuin surulliseen puoleen sitten, kun nähdään, mitä kaikkea on tapahtunut ja mitä näillä hahmoilla tapahtuu tässä leffassa. On se semmoinen vampyyrileffan meno ja meininki siinä myös mukana. Mutta sen lisäksi, että hitto vielä nämä kaikki näyttelijät vetää kyllä todella mahtavat roolisuoritukset, niin tämähän on ihan hemmetin nätti leffa. Siis se on todella, todella hienosti kuvattu. Siinä on siis ihan uskomattoman tyylikkäästi ne kaikki lavastukset, puvustukset, se, että se näyttää siltä 30-luvun Amerikalta, niin onnistunut tosi hienosti. Ja noin, niin, mun mielestä tässä vaan on kaikki ihan pirun mahtavasti. Eli sano sä nyt Allu jotain, kerro sä nyt edes, onko tässä jotain huonoa tässä leffassa? Mulle ihan hirveästi ei tuu huonoa tästä sanottavaa, enkä koita myöskään mitenkään väkisin etsiä mitään huonoa sanottavaa. Ne tulee, jos on tullakseen sitten tämmöitteet, mutta haluan nostaa just näitä näyttelijöitä, tämä Hailey Steinfeld myöskin, Mm, lapsinäyttäjästä noussut, niin kuin, on upea tässä, ja juurikin sen pureman jälkeen myöskin se niin kuin kontrasti tähän hahmoon, joo, myöskin tämä Vumni Mosaku, todella upea, niin kuin täysin erilainen rooli, nähty Marvelissa joo, häntäkin tuossa, Delroy Lindo, tämä on siis ai uskomattoman hyvä. että, Miles Cotton täysin tuntematon tämä Samin Joo, pääroolissa nähtävä, mutta sitten hei, tämä Jack O'Connell on nyt todella, todella timanttinen pääpahis tässä, näin juurikin, joka mm, lauleskelee ja niin kuin, on tosi ystävä. Mä nautin aina tämmöistä pahiksista, jotka on niin kuin, todella ystävällisiä ja mm, koittaa niin kuin, hivuttautua niin kuin, lähelle ja sitten iskee, niin mä jotenkin nautin tommotteesta. Ja sitten just tämä kyllä. musiikin, tässä heti alussa tuodaan niin kuin, sitä ilmi, että on tämmöitteitä, joilla on niin vahva yhteys, että niin kuin, yhdistää ajan tavallaan ja tulee Mm, niin kuin, mm. menneisyys. Ja mä tykkäsin siitä kohtauksesta todella paljon siellä niin kuin ladossa, kun Se tulee oli näitä tosi hienosti kaikkia tehty. afrikkalaisia niin kuin aikaisempia niin kuin kulttuureja siihen, ja sitten tulee yhtäkkiä nykypäivää, sähkökitaraa ja DJtä ja Mm, mm. kaikkea niin kuin, kohtia, mitkä tota, vähemmän taitavan ohjaajan käsissä olisi niin kuin ollut vähän semmoista, niin kuin, mutta Niin, tai jestas siis miten toimi. tai sitten se, että niinku, täytyy olla aikamoinen myös niinku musiikkivelho, että tämän Mm, onnistuu tekemään näin. Ja siis se, että Göransson on niinku ihan uskomattoman hyvää työtä tehnyt tämän leffan musiikkien kanssa ja sen koko, että ei ole se perus niinku sävellys vaan mikä siinä mm, on ja näin, vaan tässä on niin paljon niitä musiikillisia kerroksia. Plus se äänimaailma on tässä myös niinku joo, todella timattinen. ai Siis että. mulla on Ja mä ehkä saan pakko sanoa tuo Jöranssonin vielä se, kun tulee näitä vampyyrikohtauksia, kun tulee semmoinen niin kuin, että mm, voi että miten siistin kuulonen se soundi joo, on, että niin kuin, on. Ja nautin. siis ehkä yksi miinus oli silloin eka kerralla, kun mä katsoin, mä joutuisin melko hiljaa katsomaan Joo. kotona, kun lapset ja näin, niin sitten kun mä oon ratkaisu hommannut ja saanut kunnon kuulokkeet, niin Joo. ai että pelittää eri tavalla.
pirun kovalla pistät kuule äänet kuulokkeesta, ei ketään häirinnyt, ja sä kuulet kunnolla sen koko elokuvan, sen niin kuin äänimaailman ja sen niin kuin musiikit, ja sitten kun tää on just semmoinen leffa, että sä voit tätä päivällä katsoa, kun sun pitää katsoa se illalla, kun on pimeätä, jotta se niin kuin, no okei, ehkä sä näetkin jotain silloin, koska ei sitä aurinkossa hirveästi katella esimerkiksi tätä, että on paljon kuitenkin vampyyrimenoja ja näin, mutta on niin erilainen kokemus myös, kun se pääsee kunnolla niin kuin nauttimaan koko siitä. Kun tässä leffassa se on se ehkä se isoin asia, on se äänimaailma ja ne musiikit. Kuitenkin se tuo sen niin kuin ihan erilaisen tunnelman tähän. Joo, ja mua niin kuin hämmensi se, että niin kuin, mä tykkäsin tästä ekalla kerralla. Mä kävin tosiaan katsoa elokuvateatterissa, nyt katoin niin kuin tällä viikolla muutama päivä sitten himassa, niin mä tykkäsin jopa tokalla kerralla enemmän, vaikka mä tykkäsin ekalla kerralla todella paljon tästä. Et ainut miinusta mä löydän nyt, se on nimittäin HBO, kun mulla on siellä se vanha tilaus, joka sai puoleen hintaa silloin aikoinaan, se on joku standard, niin on aika pikseliä aina välillä. Kyllä niin kuin ärsytti katsella, että pitää hankkia hyllyyn tai sitten nostaa sitä tilausta, mutta kun ei raaski, kun se on se joku, mitä, 3-4 euroa, niin Se on aika kallista, mutta itsellä onneksi on se kaikkein kallein, niin saa sen kunnon 4K sieltä ulos, joo. Niin on ihan, vaikka toki aina suoratoistojen 4K ei ole ihan levytasoa, niin mä luulen, että on kyllä pakko nyt hommata kyllä sit levyllekin, vaikka tämä nyt tosiaan on ihan pari kertaa sieltä HBOsta katseltu, että ei ehkä heti tarvitse katsoa uudestaan. Mutta kerros Allu nyt tämmöinen juttu, kun sähän oot paljon omassa podcastissa aiemmin jutellut siitä just, että sä et tosiaan kauhuleffoja kattele ja näin. Ja sä löysit nyt niin kuin kauhuelokuvat viime vuoden aikana, niin kerro ihmeessä vähän, että miten se kääntyi yhtäkkiä siihen, että miten Allu päätyi kauhuileffojen pariin? Pieninä annoksina onhan niin kuin joku tehnyt vaikutuksen kyllä niin kuin aikaisemmin jo. Esimerkiksi tämä Haunting of Hill House on upea TV-sarja Netflixissä, tämä Flanagani. Mutta ehkä sitten vähän tuntui, sitten, kun oli uusi elämäntilanne, paljon arjessa kaikkea, mitä pitää niin kuin hyppysissä, paljon vastuita eri tavalla vielä, niin musta tuntui, että sitten kun välillä katsoi jotain kevyempää tai draamaa tai jotain, niin vähän ajatus välillä karkaili. Niin sitten kauhussa oli ehkä se, että siinä niinku, jos sun ajatus karkaa ja sä kuuntelet kuulokkeilla, niin sä oot ihan rikki vähän ajan päästä, kun sieltä tulee joku kohta, niin se vaati semmoitteen tietyn, että nyt mä keskityn ainoastaan tähän, niin sillä tavalla mä löysin, ja siellä on edelleen tosi paljon kaikkea kahlattavaa. Mulla on noin Evil Deadit pitäisi nyt koittaa kaivaa ne vanhat. En mä edelleenkään jumpscareista, mä en välitä, mutta nyt on aika hyvään hetkeen mä innostuin kauhusta, kun tuli tämä ja Weaponsia ja mitä kaikkea niin kuin viime vuonna. Niin. Nyt on kyllä tullut, viime vuonna oli aikamoinen, moni sanoi, että ehkä paras kauhuvuosi. Niin kuin johtuuko minusta, en tiedä. Varmasti johtuu, mutta jotenkin tosi mahtavaa, että olet löytänyt niin kuin tämän, koska tiedä, olisitko sä Sinnersia muuten ehkä kattonut ollenkaan edes ennen, että olisiko se ollut semmoinen ja jäänyt tämmöinen elokuva näkemättä, vai onko tämä sitten semmoinen... Ehkä tämä teet Oscar-elokuvat kumminkin on semmoinen, että mitkä tulee joka tapauksessa kurkattua, mutta ymmärrän. Niin. Mutta olisinko käynyt katsoa elokuvissa tätä tai Weaponsia tai Bring Her Backia tai mitä kaikkea. En ole Bring Her Backia nähnyt vieläkään, mutta mahtavaa, että olet löytänyt tämänkin genren ja mä oon innoissani aina kuunnellut sun podcastissa tosiaan, kun siellä on juttua ollut ja siitä. Ja just tästä puhuit viimeksi niin tästä Evil Dead-elokuvista, niin itsehän on nähnyt sen alkuperäisen ykkösen, ja that's it. Mä en ole muita niistä itsekään nähnyt ikinä. Että ne on myös itsellä vähän semmoinen listalla oleva, että pitäisi katella, ja varsinkin kun sieltä on tänä vuonna taas tulossa uusi, niin pitäisi niitä. Mutta se siitä, palataan ehkä hieman takaisin. Mä kysyn sulta kanssa vastakysymyksen tähän, että onko sulla joku genre, mistä sä et ole vielä innostunut? Onko joku, mitä sä et niinku kuluta? Säkin oot muutaman elokuvan elämässäsi nähnyt, niin onko joku semmoinen, mikä on sulle etäinen vielä? Sori, mä aloin laskea kummalta. Rupeaa vaan laskea. Mä katson tuon lätkämatsin tuosta välissä, niin palataan asiaan. Kato 2-3. Siis mä oon siinä mielessä kaikki ruokainen, että mä kyllä katon lähes joka ainoa genre, mitä niinku on, mutta sanotaan, että anime ei ole ihan aina se oma, se niinku lähin juttu. Et esimerkiksi
esimerkiksi Miyazakin leffat, mä en ole nähnyt ainuttakaan, niin Okei. se on yksi semmoinen, mihin pitäisi ehkä niin kuin panostaa hieman enemmän. Et, ö, yksi viime vuoden isommista leffoista, tämä K-pop Demon Hunters esimerkiksi, niin en ole kattonut Joo. sitäkään, siitä paljon puhutaan, mutta siinä mä olin jo lähdössä niin kuin melkein, että kun katsotaan ja Netflixistä, mä olin että en mä kyllä itse asiassa välttämättä halua katsoa tätä, en ainakaan just nyt, se on vähän se semmoinen, ei ehkä se omin, jos nyt joku on, mutta mä kuitenkin katon paljon, mä katon musikaaleja ja romanttisia komedioita, ja mä katoin just uudestaan taas Allun yhden favorite-elokuvan La La Landin tossa, ja Oh, että miten ihana joo, leffa. edelleen mestariteos, ei voi muuta sanoa, ja edelleen vääryys, kun se ei Samille sitä muuten, jos voittanut. Sami katsoo tätä näin, niin Sami, La La Land on mestariteos. Pakko Niin katsoa on, kanava. niin on, niin on. Mä niin kuin edelleen mä odotan, että pääsee joskus jauhamaan Saminkaan tästä asiasta, niin Joo, kyllä. joo, joo. Mutta ehkä se on se sitten kuitenkin varmaan se yksi niistä, niin se Joo, anime mulla on varmaan ei ehkä. musikaalit vielä. Siellä on muutamia poikkeuksia juurikin La La Ah, Landista ja tämmöistä. Mutta nyt, ah. joo, sori vei vähän sivusuun Niin, tätä siinä joskus käy. keskustelua. Öö, Mitäs me sitten halutaan sanoa Sinnersista, koska me ollaan nyt aika hyvin hehkuteltu sitä. Siinä on hyvät tarinat, kuvaukset, lavastukset, näyttelijät ja niin poispäin, niin Miljö myöskin, tämä kapakka täällä näin, niin on niinku joo, todella semmoinen niinku kuvauksellinen, tosi tyylikäs, niinku ikonisen näköinen jo tässä kohtaa. joo, ja siis jotenkin semmoinen hauska, että se on semmoinen, just semmoinen vanha joku, se oli joku saha tai joku, minkä Joo, ne, joku teurasto. joo, mitä ne ostaa siinä ja tekee sinne sen, ja koska eletään aikaa, jolloin tummaihoiset ei päässyt joka paikkaan ja näin, niin sitten haluaa perustaa oman kapakan, johon sitten taas ei valkoisia päästetä niin kuin ollenkaan mukaan ja haluaa siellä viettää sitä omaa, omaa niin kuin iltaa, yötä ja näin poispäin. Ja sit se on jotenkin niin, nyt kun mä katson tämän uudestaan, niin se on jotenkin niin vielä niin kuin nautinnollisempaa, kun ne pääsee sitä, ne alkaa, niin menee vähän niin kuin hyvin, sällit miettii sitä tuottoa, että okei, no ihan nyt ei mene niin kuin haluttaisi ja näin, kun osa ei maksa sit oikeilla dollareilla ja näin, niin sit sieltä tulee se yhtäkkiä, sinne tulee nämä vampyyrit niin kuin mukaan, niin se jotenkin on, se on niin nautinnollista, kun ne pikkuhiljaa sieltä ne tulee sinne pihalle niitä tyyppejä ja sitten ne käy napsimassa niitä siellä yksitellen. Joo, sitten tulee vähän semmoinen ehkä korni, kun ne tulee kaikki selattiin, että voiko se päästää mut takaisin sisään, tulee se semmoinen, okei, että aika selkeä asia, mutta niin kuin silti se on niin mahtavasti tehty jotenkin. Ja sitten se, kuitenkin se eka, joka sinne menee, niin on tämä niin Hailey Steinfeldin näyttelemä hahmo, niin jotenkin kun hän on se eka ja sitten kun hän menee, hän päästään ihan suoraan sinne sisälle vai hän voi tehdä ihan mitä vaan siellä, niin sitten se jotenkin kun se ö, menee sitten siihen, että okei, sitten hyökkää sen Michael B. Jordanin hahmon kimppuun, Mm. joka on kuitenkin se päähahmo toisen niistä siis niin kuin veljeksistä kimppuun, niin se on niin kuin yhtäkkiä, se on aikamoinen silti semmoinen niin kuin what the fuck moment, vaikka sä oot nähnytkin tämän leffan ja tiesit, että siinä käy, niin sä mietit sitä, että okei, tämä muuttuu yhtäkkiä tähän, että tämä on melko isoja niin kuin, hahmoja kuitenkin tässä, ja ne muuttuu sitten yhtäkkiä vampyyreiksi, ja sitten alkaa niin kuin, menemään, ja sitten se just niin kuin sä sanoit, just tämä Jack O'Connellin niin kuin, roolisuoritus, kun se sieltä tulee niin kuin, ja niin kuin, kiusaa näitä, niin se on niin Ja kuin, vitsi, mitä uskomaton. pahisrooleja tämä nyt vetää yhtäkkiä, niin tämä kaveri. Tai on vetänyt aikaisemminkin, mutta just tuolla 28 vuotta myöhemmin. Ja pakko sanoa sitten Hailey Steinfeldin myöskin siitä, kun hän poistuu sieltä talosta. Hän on saanut sen Michael B. Jordan hahmon niin kuin tartutettua. Ja sitten hän juoksee sieltä pois ja nauraa, niin kuin, että no niin, me tullaan tappaa teet kaikki. Se oli myös jotenkin tosi tyylikäs silleen, hän vapaiskaa oven siitä. Ja se oli tosi, tosi hieno. Ja yksi semmoinen, mikä mulla oli ekalla kerralla, oli ongelma vähän nämä kaksi Michael B. Jordanin hahmoa, että kumpis nyt onkaan kumpi. Toisella on Joo, sininen ja toisella punainen hattu, mutta kyllä mä nyt joo. pysyin paremmin kärryillä tokalla kerralla kyllä, että mistä on Joo, kyse. mä luulen kanssa, että se on niinku just se, että siinä oli paikoitelle, varsinkin sellaiset tietyt kohtaa, kun ne on siellä samaan aikaan siellä niinku baarissa, siellä ladossa tai siellä, Mm. niin välillä oli vähän vaikea, mutta onneksi siinä oli aika helppo aina sit se
niin kuin kenen kanssa he Niin, kyllä. juttelee, niin siitä niin kuin sai enemmän niin kuin selville, että okei, no tämä ja tämä, mutta kyllä mun nyt tälläkin kertaa tuli se yksi kohtaus, just niin kuin vähän oli epäselvä, että kumpi niistä jutteli tämän Samin kanssa siinä sitten, että Mm. kumpi, hetken piti oikein, niin kuin, että kumpi veljeksistä nyt on tässä, kun se kanssa Joo. käy läpi, että se pikkusen ehkä sekoitti sitä, mutta ei antanut sen niin kuin häiritä niin paljon. Joo, ja sitten mä ekalla kerralla vähän ärsytti se, kun oli just tämä Lisa Chow ja hänen miehensä siinä sitten on niin kuin muuttunut ja he uhkaa, että mennään hän niin kuin tyttärensä luokse sitten myöskin Joo, kaupunkiin. joo. Kaupunkiin pistää päiviltä, niin kuinka hän niin kuin itsekkäästi huutaa sitten siinä, että tulkaa kaikki sisään, kun ne vaatii sen Joo, kutsun mutta niin se siis, oli vähän viimeksi silleen, että ei, mutta nyt se oli silleen, niin kuin, en mä tiedä, jotenkin siis oli valmistautunut. joo, ja siis mä jotenkin niin kuin, just mä niin kuin nautin siitä niin paljon, kun se on niin kuin ihan ready sieltä, että nyt pistetään niitä. Ja sitten se hetki, kun toi Jack O'Connell, se hahmo, se kuulosat, että jaa, näinkö Joo, sä pyysit? Okei, no mennään sitten, kuule. Se on, joo, niin se kuin, oli se on hieno. jotenkin niin, ai että mikä Ja kohta se niin vitsistä kuin näytti. kaaosta siinä. Ja niin kuin tämä oikeasti tämä niin kuin Delroy Lindo, joka on niin Mm, kuin monessa, niin kuin Ysärillä oli Get Shortissa, Ransomissa, mm, monessa niin kuin mukana, että semmoinen osa niin kuin juurikin sitä aikaa, kun innostui elokuvista, ja sitten ei joo, näkynyt häntä niin kuin pitkään aikaa. niin on. Niin vitsi, miten timanttinen tämmöisenä alkoholisoituneena muusikkona, Oh, niin kuin vähän elämänohjeita antavana, myöskin sitten oh. kun vetää sitä valkosipulia, Ai siellä että on nämä just se, testit, joo. ja niin kuin, siis, niin kuin, siis ihan super hyvä tässä roolissa ja toivon, että häntä niin nähtäisi reilusti enemmän, koska Joo, joo. oman elämänsä sankarissa oli myöskin vähän erilaisessa roolissa siinä. Joo. Mitä hän on. Mutta kun hän on just semmoinen, että kun niin kuin sä sanoitkin, että Oscareissa, että sivurooli, niin siellä on niin Mm. herkullisia kyllä siinä kategoriassa taas, että niin kuin, ei ole helppoa, mutta kyllä siis ehdottomasti hänellekin sen pysty sua, jos se voittaa. Että Joo, ei, ei ei siitä harmita, ole, jos hän voittaa. ei todellakaan, että on kyllä sen verran niin kuin mahtava roolissaan, että tykkäsin todella paljon. Ja jotenkin se sopii siihen maailmaan ja koko siihen, että hän on se semmoinen vähän niin kuin elämää jo nähnyt ja niin kuin näin ja tulee sieltä ja näin. Ja mä tykkään tosi paljon Ryan Cooglerin niin kuin tavasta tehdä elokuvia ja miten hän niin kuin tummaihoisena, miten hän niin kuin tuo erinäköisiä erilaisia tummaihoisten kulttuureita isolle yleisölle. Kun mietitään just esimerkiksi, kun oli tämä Black Panther, niin miten niin kuin tämmöistä supersankari ei ollut leffoissa tuotu esille ollenkaan, niin miten hän toi ja koko sen maailman. Hän onnistui tosi hienosti myös Creed-leffoissa ja Joo, tuomaan varsinkin sen, ja ekas. siis nimenomaan varsinkin ekassa, ja jotenkin se, niin kuin, miten hän niin kuin Michael B. Jordanin kanssa ja miten niin kuin, heillä toimii yhteen, niin on kyllä ihan uskomaton. Ja niin kuin, Joo, se odot, Fruitvale Station pitäisi myös katsoa, mä en ole sitä nähnyt, sitä heidän aikaisempaa en tuotosta. muuten kanssa, en muuten kanssa. Onko sun Ää, mielestä tämä niin Googlen paras työ? Miten sä... Nämä on hyvin erityylisiä nyt, mitä tässä on mainittu. mä sanoisin lopulta, että on. Joo. Mä tykkään tosi paljon kyllä siitä ekasta Creedistä, Mm. mutta Sama. se on ehkä osittain myös, kun se on siihen saman universumiin ja se on niin kuin jatkoa periaatteessa, niin se ei ole niin kuin semmoinen hänen oma. No okei, onhan Black Pantherkin tietty sarjakuvia näin, mutta tämä on niin kuin just semmoinen kunnon Ryan Cooglerin oma tarina ja niin kuin siinä mielessä ehkä se semmoinen erilainen ja tulee niin kuin vahviten ehkä esille. Nyt kun mä katsoin tämän uudestaan, niin mä sanon näin, että on paras. Silloin kun mä katsoin tämän eka kerran, niin se oli siinä, että pystyykö mä antaa arvosanaksi 8 edes. Okei. Niin kuin, nyt lopulta, jos sanotaan niin kuin oikea arvosanakin, niin mä annan lopulta täällä 10/10. 10/10. Saanko mä antaa Rivistä. omalla, vai hyppäs mä tähän sun Aina. arvio? Mä oon tottunut antaa 1-5, niin kyllä mä juurikin laitoin tuonne Letterboxiin, mihin mä oon nyt innostunut tänä vuonna vihdoin pistää niitä arvioita. Pelkästään niin kuin tähtiä, että mä niin kuin pysyn itse kartalla. Niin 5/5, kyllä tämä on niin kuin mestariteos. Ja... Ei, mutta se on mahtava, koska mä aloin pistää myös just niin kuin
Okei, tällä pitää ottaa viikolla sun seurantaan Letterboxiin, koska, kuule. mä en ole sitä käyttänyt aikoihin. Mä just katsoin, että 2 vuotta takapakki viimeksi merkannut jotain. Niin nyt mä ajattelin, että okei, no nyt koitetaan, niin jos mä pysyn vähän kartalla paremmin, saan ne sinne. Ja on nyt laittanut kaikki, mitä mä oon tänä vuonna katsonut, niin sinne. Niin Okei, näkee, meneekö se näkee TV-sarjat myöskin vai niin kuin leffat vaan? Mä laitoin nyt vaan leffat tällä hetkellä, koska Sama. siellä ei oikein, siellä on vähän vaikeuksia aina ollut noiden sarjojen kanssa, että ne kaikki ei löydy sieltä tai sitten ei ainakaan niin helposti tai ne tulee vähän viiveellä sinne, niin saata Joo. unohtaa. Toki se, että mä myös sarjoja katon, no melko vähän niin kuin viime vuonnakin esimerkiksi katoin, mutta nyt tässä on tänä vuonna tai viime vuoden lopulta tullut pikkusen kiritty sitä, kun sieltä on tullut niin paljon aina mielenkiintoisia, mutta toistaiseksi ainakin ne leffat on nyt merkattuna sit sinne, niin voi No niin, siellä käydä pistetään viestiä, niin pitää ottaa se haltuun se teikäläisen sieltä sitten myöskin. Et mä seuraan ainoastaan Samia tällä hetkellä, niin että No niin, mä en ole silleen hirveän aktiivisesti katsellut muiden tekemistä siellä. no sama homma, sama homma. Mutta joo, en mä tiedä, oliko jotain muuta vielä, mitä me halutaan No, Sinnersista pakko sanoa. siitä lopusta on se tosi timanttinen, kyllä se No niin, auringonlasku nousu joo, siellä, joo, että tykkäsin tosi paljon. Vaikka se oli vähän semmoinen, että miksi tämä Jack O'Connellin hahmo nyt täällä on vielä, vaikka aurinko on nousemassa, että hän vähän turhaa niin niin, kuin siellä niin, itsensä uhras. Ja sitten just kun tämä hypätään tänne ajassa tänne vuoteen 93-92, joo, joo, missä tämä Sammy on sitten vanhempana ja saa vieraakseen tämän serkkunsa, että Hayley Steinfeld ja sitten tämä hahmo sitten niin kuin, kuinka he on jättänyt hänet rauhaa, ja vielä tulee, niin kuin he on joo, luvannut tälle toiselle kaksoselle, että he jättää hänet joo. rauhaa ja hän on arvostettu Mutta muusikko, ikämies siellä. ai Kysyy vielä että niin mä, kuin kumminkin kohteliaasti, että haluatko, että saisit elää tästä vielä pidempään, että me niin, voidaan kyllä tarjota tämmöinen. Niin. niin mutta Tosi silti tyylikäs lopetus. on, ja siis silti sä että kun hän ei halua, niin sitten sä että okei, lähdetään pois, että ei yrittänyt mitään, sä että sovittu näin, niin näin tässä pidetään ja näin. Mutta kyllä mä jäin heti miettimään nyt, kun mä katson tämän taas uudestaan, että ai, että olisi niin hieno nähdä niin kuin jatkoa tälle, että mitä se Michael B. Jordanin hahmo on tehnyt ne kaikki vuodet se Steinfeldin hahmon kanssa siellä, ja mikä on Toi on heidän vähän niin kuin... kaksipiippunen, koska sitten kaikesta tehdään aina, ja sitten se on kiva, kun Niin, se on mystistä. Niin kuin, että niin, no sitten siis viekö se, niin kuin, syökö se täältä ekalta, niin, jos se ei... niin se on just paha. Siksi mä just, että se olisi kiva nähdä, mutta ihan varma silti haluaisinko mä nähdä, että se on vähän Mm. haastavaa. Ja sitten pakko vielä sanoa se kanssa, kun tässä on tosiaan klaani myöskin, Ku Klux Klan pienessä roolissa, kun heiltä ostetaan tämä klubi siinä, tai tämä näin, niin myöskin se heidän ammuskelukohtaus siellä Michael B. Jordanin kanssa, niin oli tosi tyylikäs, ja myöskin se, niin kuin, se hänen kuolinkohtauksessa, kun siellä on tämä hänen menetetty lapsensa ja menetetty rakkautensa niin kuin kutsuu Tuonelasta, niin oli tosi tyylikkäitä se, mutta tietysti vetää sitä röökiä, että tuut tuon röökin kanssa tänne, näet sä, että se joka menee ja sitten tuut vasta meidän luokse tänne, että lapsi. Niin se oli tosi tyylikäs kohtaus, ja sitten onnistui myöskin koskettamaan, niin pakko myöskin se nostaa sieltä. Tässä oli useita tämmöisiä loppuhetkiä tässä elokuvassa. Joo, oli. Semmoinen, joku ehkä voisi verrata legendaarisen kuninkaan paluun ja sen tiedä, kuinka monen loppu. Niin paljon. No, ei siinä nyt niin paljon edes niitä loppuja ole nyt, kun mä jälleen sen taas uudestaan katsoin. Niin, mutta se loppu kestää sen 1,5 tuntia, niin ehkä se johtuu siitä. Se on just näin. Mutta hei, mahtavaa ollut, että pääsit jälleen kerran juttelemaan tänne meikäläisen kanssa ja niin, muistakaa ottaa Allun Mikä homma podcast YouTube-kanava haltuun. Siellä Allu juttelee sarjoista ja leffoista ja podcastin puolella ja tuben puolella on myös aina aika ajoin hienoja vieraita kertomassa omia mietteitään ja sitten Sami myös aina vakio kasvona siellä nykyään, että hienona siis, mutta vakikasvoksi enemmän jo lasken kuin vieraaksi siellä, että hän on melkein varastanut podcastin itselleen. Kyllä, mutta oothan säkin nyt ollut kuule muutaman kerran jo tänä vuonna ja mennään vasta helmikuuta, niin kyllä tämä tästä. Se on niinpä nimenomaan. Odotellaan yhteisiä höpinöitä kaikkien kolmen kesken, niin siitä pakko. Mä katsoin sen jo, joten teillä on kiire sitten katsella sitä. Joo, mä voin katsoa sen joka päivä No niin, hienoa. Kiitos mainostuksesta, oli tosi kiva hei olla vieraana pitkästä aikaa, että mielellään tuu höpöttelemään lisää. Aika pitkään tätä niin koettiin kanssa saada ja sitten aikataulujen kanssa aina vähän niin suprimista. Ja
Kiva, että löydettiin On, tämä leffa just. siis nimenomaan, ja pääsin näkemään sen uudestaan, koska mä olisin muuten tehnyt Sama. tästä todennäköisesti arvostelun, mikä olisi ollut ehkä hyvin erilainen kuin Mm. nyt se oli. Niin Ehkä jopa hieman laadukkaampi sitten, kun ei olisi ollut meikäläisen höpinoita täältä. olisin lytännyt leffaa tyyliin ja sitten Totta. olisi voinut olla paha. Mutta hei, oikein mahtavaa, että pääsit juttelemaan, ja toivottavasti keksitään taas joku seuraava, mistä jutellaan. Meillä on kuitenkin miljoona projektia, mitkä on jäänyt toteuttamatta, niin ehkä päästään johonkin niistä tai jotain muuta. Ja jos en nyt vielä aikaisemmin sanonut, niin hei, pistäkää peukkuu ja YouTube-kanavaa, tilatkaa, kanavan jäseneksi voi liittyä ja niin poispäin. Ja myös Allun puolelta kaikki nämä. Ja mä päästän Allun, koska Allu puhui, että menossa katsomaan jääkiekkoa, joten äkkiä niin kun se kiekko tippuu, Allu suuttuu muuten mulle todella pahalta. 2 minuuttia. Se oli ainut kriteeri tälle. Mielelläni tuun vieraan, mutta olympiakiekko vie mun elämästä nyt osan. Kiitos. Ei ole edes Suomen peli, niin ei se nyt niin tarkkaa ole. Hei, ekaa kertaa. Kanadan pelikin tuli jo. Niin, mä katsoin sen tuolla noin. Mutta hei, ekaa kertaa päälle 10 vuoteen, niin kyllä äänikin menee ja herkistyy. Että minä lopetan nyt ennen kuin tämä tästä menee ihan itkuksi. Hyvä. Kiitos Nikke tästä ja kiitos kaikki katsojat ja kuulijat. Kiitos. Moi. Moi. Moi.